No mun mielestä kokonaisuutena me pelattiin hyvä peli. Ehkä niin kun, mun mielestä ne vetäytyi ehkä vähän niin kun odotettua enemmän, vaikka ne ajoittain yritti prässätä korkeammalta, mutta mun mielestä me niin kun, ne niiden hetket, kun ne yritti prässätä korkeammalta, niin ratkaistiin mun mielestä hyvin ja tiettiin, että ne haluaa iskeä nopeasti vastaan ja niin kun, siihen oltiin koko ajan valmiina. Niillä tietysti oli niin kun, yksilötasolla oli niin kun, pari tosi hyvää pelaajaa, mutta mun mielestä niin kun, me pelattiin tosi hyvä ottelu niin kun, yhdessä joukkueena. No mun mielestä oli useampikin niin kun, pidempi pallonhallintajakso, mikä et saatiin niin kun, liikutettua Islantia silleen, että varmasti tulee olemaan Skotlantia vastaan niin kun, tärkeässä roolissa se, että mekin pystytään olla välillä pallossa, että ei jouduta puolustamaan niin kun, liian pitkiä jaksoja, koska nyt tulee olemaan varmasti vähän parempi niin kuin pallonhallintajoukkueen vastassa, niin että mekin pystytään rytmittämään sitä peliä ja päättää vähän sen pelin suuntaan. Ehkä niin kuin enemmän kumminkin sellainen, kuka haluaa kans hallita palloa, ja niillä on yksilöinä tosi hyviä yksilöitä, varsinkin keskikenttä on niin kuin tosi kova. Mutta sitten löytyy niitä niin kuin sellaisia, mihin me voidaan, juttuja, mihin me voidaan iskeä, niin kuin, iskeä vastaan. Ja kyllä mä sanoisin, että Islantin pelistä just sellainen rauhallisuus ja usko siihen omaan tekemiseen. Mun mielestä me noudatettiin pelisuunnitelmaa. Niin mun mielestä se oli hyvä siinä Islanti-ottelussa. Kyllä se aina lähtee oikeastaan siitä, että meidän pitää onnistua meidän puolustuspelaamisessa, jotta mekin pystytään hallita palloa. Ja että me ei vaan vetäydytä, että mekin pyritään pääsemään vähän prässään niitä korkeammalta, että niitä pallon ristejä me saataisiin korkeammalla. Koska niin kuin ollaan lähempänä sit niiden maalia, mutta niin kaikki lähtee ehkä siitä puolustuspelaamisesta, mutta sitten löytää se rauhapallonkaan ja uskaltaa tehdä niitä meidän omia juttuja. Tuntuu, että jotenkin siitä on paljon vähemmän aikaa, mutta niin kiva taas pelata Suomessa ja toivottavasti tulee tosi paljon porukkaa paikan päälle ja on niin kuin kova meteli siellä meidän takana.